Hi all, this is Henry from Tuonela Crafts, and without any further ado, as the title says, I'm switching to Finnish in my videos. The main reason is that it's just a lot more easier to do in your native language, especially things like game reports, and I want to expand the idea of the channel a bit more. So that is behind the reason, and thanks for joining, and I hope you still watch the tutorials. They will be in a way that it is understandable for other viewers as well. But yeah, see you in those, and now I'm switching to Finnish. Tosissaan tervetuloa kaikki kahtaan. Meikäläinen on Henri ja kanavan Tuonela Crafts. Tulin tekemään videon tämmöiseen äärimmäisen kauniiseen ympäristöön kalliolle. Ja ideana on se, että tosissaan kanava, missä oot nyt katsomassa, niin on Tuonela Crafts, ja ajattelin vaihtaa sen suomenkieliseksi ihan sen takia, että ajattelin tuoda lisää sisältöä, erilaista sisältöä. Se on paljon helpompaa tuottaa silloin, kun kyseessä on suomenkielinen kanava, missä puhutaan omaa kieltä. Esimerkiksi pelireportteja, raportteja, Warhammeri, Trench Crusade, kaikki nämä. Huomattavasti helpompaa kuin ihminen, kenen kanssa pelaa, niin kumminkin puhuu myöskin suomea. Tarvitsee joko tekstittää mitään tai vääntää englanniksi väkisin menee asioita. Toinen myöskin on se, että mä tuohon tuon muuta juttua, kuten esimerkiksi 3D-tulostamisen tähän kanavalle, mallintamisen ja esimerkiksi lautapelien testaamisen, tutoriaalit, esittelyt, tämmöiset näin. Hyvin mielellään olisin tuomassa. Ja se myöskin yhdistyy osittain sitten meikäisen toiseen kanavaan, mikä on semmoinen kuin Tuonela RC, missä on RC-autoilua. Ja se ehkä yhdistyy vähän niin kuin silleen, että mun tekisi mieli mallintaa kautta tulostaa tiettyjä juttuja. Esimerkiksi miniatyyrikokoinen kultahuuhtamo ja tehdä siitä, mutta sitten taas tehdä sen käyttövideota RC-kanavalla. Joten nämä tulee olla yhteydessä siinä mielessä. Julkaisuajankohdat tulee olla täysin randomia, ihan puhtaasti sen mukaan, miten kerkeä jaksan tehdä. Aika paljon muutakin tekemistä. Mutta koitan kumminkin alkaa tuottaa, ja se ehkä on vähän kevyempää sen takia, että ei tarvitse miettiä muita kieliä. Ei oikeastaan muuta. Toivottavasti viihdytte. Laittakaa ihmisen kyssäriä, mitä haluatte kuulla, jos haluatte jotakin tietää, jotakin tutoriaaleja. Tutoriaalit tulee olemaan amatööritason tutoriaaleja, eli hyviä aika vasta-alkaille. En omaa äärimmäisen kovia teknisiä taitoja, joten opin siinä samalla itse. Ja arvostan palautetta ja vinkkejä ja kysymyksiä. Peleistä vielä sen verran, että jatkossa ainakin Warhammeria, Trench Crusadea, kaikkea mitä mieleen tulee, Fallout, Wasteland Warfarea, kaikkea tämmöistä, mutta eikä tällä kanavalla lisää.